morjesta. Tässä on Siprosen Make, mulla on vieressä Siekkisen Kaapo ja Jääskeläisen Pietari. Me tultiin poikien kanssa tänne kauppakeskus Seppään. Meillä on tarkoitus vetää semmonen ostosralli. Eli minä ja Pietari, kun ollaan uusia täällä Jyväskylässä, Kaapo on jo seniori. Niin otetaan semmonen pieni kilpailu. Käydään etsiä jokainen jotakin, mitä Jyväskylässä tarvitsee. Ja sit lopus kokoonnutaan tähän yhteen ja päätetään yhdessä, että mikä näistä ostoksista oli huonoin ja häviäjille sitten pieni rangaistus. Onko sä ymmärretty? Kyllä. Ollaan valmiita? Hyvä, paikallaan ne valmiit. Hei. Onko se Alperit missä? Haluatko tulla? Mennään! Onko se Kiitos. Mitä muuta? Mitä ei voi tarvii, näillä saa itteni kuntoon. Kiitos. Katsotaan, meneekö päälle. Onko hyvä? Aika helmi. Tämä on oikein kokoinen. Eikö se? Joo. Tämä pitää olla vähän tämmöset niinku pitkät lahkeet, eikö se? Joo. Oh. Kyllä mä silti väitän, että toi äskeiset oli ehkä vähän paremmat, niin mä en ehkä tarvitse täältä sittenkään mitään, niin mä lähden seuraavaan paikkaan. Ensi viikolla päästään taas juokseen, niin säästetään juoksuaskeleet sinne ja sitten ei ehkä sitä kuitenkaan. Tarttisiko tämmöstä? Ei tääkään oo hyvä. No niin, nyt on noin ensimmäiset juoksuaskeleet otettu. Mä katsoin, että tuossa toi nuori hölmö veskari lähti aika täysillä pinkoon, niin se on aina noista ostosratkaisusta sitten pois. Erityisen huono tekemään yhtään mitään päätöksiä, mutta tällä hetkellä itsellä supatelossa, missä on molemmat molemmista supista itävarpaan kohdalla reikä. Sukkia tietysti olisi hyvä olla. Morjesta! Moi! Mut mä luulen, että mä pärjään reikäsukilla vielä ainakin tää ostokallin verran. Iso. Sitten täällä on hyvä iso tältä. Tähän on tossa tuli 1260 tuo LG kuusi pitoinen tuossa. Se on ainakin aika hyvä. Kuusi pitoinen, kyllä se riittää. Kiitos. Otetaan toi messi. Mitä nopeampi, sitä nopeampi. Otetaan mitä noin sanoo tuossa kanssa. Kiitos. Moro. Mä otan nyt. Katsotaan mitä äijä tuo. Olisiko täällä jotain aurinkolaseja ja sitten jotain semmosia? Joo. Otetaan siirtymävaihe. Siirrytään kahvilaa. Tässä on myös lounasta, eli ollaan kaffitella Bakery Shopissa. Ton näköinen paikka. Ja tää näyttää tää yläkulma aika hyvältä, jos mä otan siitä pala. Oliks tää Oreo? Joo, se kuulostaa hyvältä. Niin, tätähän ei sitten mä olin jättinyt tänne kertoa, mutta pakko se on ottaa maistiaiset. Saa itse vähän enemmän sitten kakkua ja omasta kahvista. Joo, hyvä osto, hyvä osto. Vähän jokainen tarvii elämäänsä vähän juustokakkua, niin mä luulen, että tää menee aika kärkeen tuossa meidän kamppailussa, mutta lähdetään selvittämään.
Niin, missähän ne muut on oikein? No niin, Kore, mä en päässyt ihan noin kovaa tilalle. Korei, Koreista. Oli tämmöistä. Tota, kakkupala. Tässä on myös jättille kahvi. Kahvia tarvii jokainen meistä, ei välttämättä ihan jokainen, mutta suurin osa. Itse ainakin elän vähän tämmöisistä pikkuherkuista, niin kyllä tuun tarvii vain Jyväskylässä. Onko sieltä kakustautettu pikku kärki? Ei, se, maistaako? Se myytiin mulle tommosena. Tosta en ole. Mä otin tämmösen pyörän. Jyväskylä opiskelijakaupunkina tunnettu, niin pyörä on tosi hyvä niin kuin liikkumisväline. Sen takia nappasin tämmösen. Mä otin telkkari. Jätkät sanoo, että aika moni pelaa NRiä, niin tota, pitää olla joku, mistä itsekin pystyisi pelaamaan. Sitten pitää varmaan päättää, että mikä tästä huolta. Mä äänestän, että mä hävisin. Entäs Kaapo? Entäs Make? Eli Make hävisi, meillä oli pikku petsi tässä, niin Mika olisi hyvä. Koska tähän happeen teemaan, niin hirvivaara laukaminen tuolla. Joo, ja kysyä tässä vielä tuolla aulassa, niin muukin kuulee. Eli hirvivaara tuolla Sepän aulassa. Kyllä. Selvä homma. No niin, tota, kokemus ei tota toiminut, eli kävelytaktiikka ei tuottanut toivottua lopputulosta. Ja tässä sitä ollaan Sepän täällä aulassa ja nyt vedetään sitten se hirvivaara ja vedetäänkin muuten tunteella. Katsotaan, muistuuko sanat vielä mieleen. Toivottavasti kauden aikana sitten joku sen kerran kuulee, mutta ei mitään, annetaan mennä. Oho. Pojat hakkaa siellä vähän tahtia. Hirvivaara, hirvivaara, kaikki laulaan happevoimissaan. Hirvivaara, hirvivaara, syytä väistää on juhlat meillä taas. Hirvivaara, hirvivaara, kaikki laulaan happevoimissaan. Hirvivaara, hirvivaara, on syytä väistää on juhlat meillä taas. Hirvivaara, hirvivaara, kaikki laulaan.